lähtee kapelimestarina pyörittämään. Kelleher, Kelleher maalin eteen, Brisman ja kiekko lipuu maaliin! Pelicans tulee tasoihin! Sieltä se nyt sitten lipuu! Lipuu sisään! Jacek, Kelleher ja Brisman on maalin edustalla. Minuutti jää kelloon jäljelle ja Pelicans lyö puntit tasoihin. Lahti soi ja laulaa, mutta samaan aikaan katsotaan, toivotaan, ettei Juha Jatkola loukkaa tuosta Kelleher Brisman. Ja sitten armoton rummutus sinne Jatkolan päälle. Ja kiekko lipuu sisään. Ja siellä se on maalin takaraudassa. Ja Juha Jatkolan ympärillä tosiaan Tyler Kelleher käy vielä tuikkaamassa tuosta maaliviivan päältä. Joten Tyler Kelleherin nimiin tämä tasoitusmaali merkitään. Ensin Brisman ja kiekko tulee esille ja Kelleher lapioi sisään. Joten jos Könönen teki vähän samaan tapaan, mutta nyt on kyllä erittäin valitettavaa, todella valitettavaa se, että Juha Jatkola joutuu tämän pelin jättämään kesken.